Ja 12, niiden jälkeen 18. Opettelen nämä sitten kertotaulu rodeossa loistaa. 24, 30 vielä, 36kin on siellä. 42, 48, tästä kaupoista pänttäys tekee vahvemman. 54, hännän huippu 60. Huomennaan voin kokeessa pärjätä. 6, 12, 18, 24, 30 ja 36, 42, 48 ja 54, 60. 7, 14, 21. En kertotaulu rodeossa tule enää yllätetyksi. 28, 35, 42 ja sille riimi. 49, 56, joskus näitä vaikeammiksi luulin. 63 sekä 70, huomenna voin kokeessa pärjätä. 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, 63, 70. 8, 16, 24. Hyvin sujuu kertotaulut, enkä härän selästä mä lennä. 32, 40 sitten, satulasta näin kiinni pitelen. 48, 56, 64 tuumin. 72 vielä täysin 80. Huomennaan voin kokeessa pärjätä. 8, 16, 24, 32, 40 ja 48, 56, 64, 72, 80. Nyt lopettaa voin rodeon, lasson viedä komeroon, opettelut kertotaulia kolme on.